Mä 1975 sain tehtäväkseen ruveta suunnittelemaan Lokoman leukamurskaimia. Ja aika pian oikeastaan siinä sitten huomasin, että yksittäisten murskaimien suunnittelussa ei, ja parantamisessa ollut kovin paljon mitään ideaa, vaan pitää suunnitella koko sarja uudestaan. No hommahan oli tietysti haastava ja kiinnostava. No olemassa olevat Lokoman leukamurskaimet oli suunniteltu pitkän ajan kuluessa ja ne oli kaikki erilaisia. Suurin syy oli, että jokaisella taisi olla eri pääsuunnittelijakin. Ja siitä syystä niiden välillä ei ollut oikein minkäänlaista yhtenäisyyttä. Ja varsinkin kaikki standardisointi puuttu, joka teki valmistamisen kalliiksi ja hankalaksi. No teoreettinen osaaminen oli kanssa aika heikkoa, mutta ei kokonaan puuttunut, koska työnnellä voimamittauksia eli tehty jo muutaman vuoden ajan, eli oli käsitys murskain voimista. Tai minkäänlaista kammiolaskentaa tai kinemattista laskentaa, joka loppujen lopuksi on perusta suorituskyvyn laskennalla, ei ollut olemassa. Jonkinnäköisiä peukalosääntöjä ja asiat luultavasti perustu mieheltä mieheen meneviin muistitietoihin. Paperilla ei ollut mitään.